No niin, ja sitten käydään alaselkäkipuisen asiakkaan kimppuun. Eli tästä me nähtiin heti, että nilkoissa on jotain sanomista, ja tätä mä tarkoitan, kun mä puhun nilkoista. Eli jos ne on tälleen vinksin vonksin niin kuin tässä, niin kehon tasapaino kävellessä on todella hutera, ja lantio on silloin kääntyneenä väkisinkin johonkin suuntaan, jolloin se alaselkä sitten pääsee kipeytymään. Tämä ratkaistaan näin, eli lähdetään availemaan noin nilkan alueen kaikki nivelet, mitä sieltä löytyy, jotta saadaan se kehon se perusta siellä, millä se makaa maata vasten, eli nilkka auki ja toimimaan oikein. Tässä se näkyy se tulos. Nyt jalat on näennäisesti saman mittaiset, mutta nilkat on täydellisessä asennossa toisiinsa nähden, joten se kehon tasapaino pysyy hyvänä. Ja ei alaselkäkipulle ei tule niin kuin semmoisia otollista maaperää niin sanotusti, mistä se pääsisi syntymään. Sitten availlaan jalkaa tuolta pohjeluu, toinen pää auki ja sitten polven heiluttelu, että saadaan polvikulmatkin sieltä auki ja sitten tietenkin toi lonkka otetaan myös. Lonkkaa availlaan monella eri tavalla, että saadaan se reisiluun pää, joka tulee sinne lonkkaniveleen, lonkkamaljaan, niin saadaan se sieltä oikeaan asentoon myös. Eli nyt pistetään nämä jalkojen kulmat täysin oikein, jotta se ei rasita sitten alaselkää lantiota. Sitten mennään tutkiskelemaan, että mitenkäs päin se alaselkä siellä on, ja lantio on vähän tonne oikealle päin kipannut, eli se on sieltä nilkoista johtuvista virheasennoista niin tullut kiivennyt tonne ylös asti se, tai tuohon alaselkään asti se ongelma. Ja tämähän on semmoinen, että jos alaselkä sitten kippaa tolleen vähän vinoa, niin sehän pyörittää sitten ylempää selkää myös sitten kierroon, jolloin sitten alkaa nuo olkapää-niska-ongelmat sitten jossain vaiheessa, hyvin todennäköisesti. Eri tavoilla saadaan taas sinne alaselkäistä liikettä takaisin, välillä vähän pakaroita tuolla hierontavasaralla pehmennetään myös, jotta saadaan sieltä suurimmat jännitykset veke. Ja sitten käydään vielä toisella tavalla availemassa vähän nilkkoja ja SI-nivelen aluetta sekä lonkan koukista ja lonkan liikettä muutenkin. Ja sitten otetaan noita pakaroita vielä auki lopuksi ja asiakas pääsi tämän jälkeen kivuttomana käppäilemään kotiin ja aloittaa taas mukavan arjen.